Viimeinen kierros.
Roman. Ali, Rai. Ali. David menee valkoille ja Ali tulee. David Suuman. Valkoiset ja neljä lukua.
Katariina ja Maxi. Aurora vastaa. Aurora Valkeinen ja Edvaholm Mustinen. Gabriela ja Jani. Gabriela Valko ja Jani Mustilla. Henri ja Timo. Tomi ja Irina. Antti ja Maria. Ja sitten Teemu vastaan Juhani. Juhani on paikalla. Sitten Daniel ja Arpo ja Daniel. Ja Aleksi ja Topi. Eli tasapelissä se jatkaa, jos pistemäärä on kilpailuna eri. Esimerkiksi teillä on maksimi, eli silloin pelataan 3-0-2 käännetyn värein. Matti, tuutko laittaa tän pelin alkuun tähän? Joo, kortorin puolesta kehotaan. Gracias.